Otetaan tää pois. Se alkoi jo. Moi tänään me pelataan mun kaverin kanssa Bravlia. Kato, sä olit jo menossa Brawliin. Mä oon jo. Kato. Mä oon YouTubessa. Mitä mä hitto tuotan? Kato videoita. Ei vaan. Bole. Täällä on pelkkiä ristoräppäjiä tästä jo telkassa. Varmaan YKK. Mun sisarukset on kattonut. Joo, sä et on kattanut. Pitäisikö mun ostaa jotain näillä lingeillä? Onko kyllä kattojia? Ai, pitäisikö mun ostaa näitä läplingeillä jotain? Sitten Koska mulla on yli 6000. Kommentoikaa tähän videoon, kumman me ostetaan. Ostetaanko me tolle Fängille vai tolle, mikä toi on, Crowlle asu? Fängille On nämä kaksi, jompikumpi, vai Crowlle? joku näistä. Päättäkää. No, mennään pelaamaan. Minkä mä otan? Ota joku. Ehota. Mä otan tyrmäyksen nopeasti. Käytä Crowta suoraan. Mä tiedän mun parasta. Eli Dynamite, koska mä oon Dynamite Pro. Eli ihmetellä, kun mä oon sellainen Dynamite, jonne mennään. Älkää ihmetelkö mun pikkuvelin musiikki kuuluu tuolta. Se jätti vaan pleikan päälle ja lähti vetää. Ei ollut vaan mitään tekemistä, niin oli pakko tehdä tämmötä. Koska shortit ei teitä varmaan kiinnosta paljon. Mä jäin vihollisten baariin. Joo, siis todellakin mennään baariin, Niko. Joo, Lilivaari. Ei, mä sanoin sun nimen. No, Se oli vitsi. ihan sama, ei se hoittaa Sun sukunimi on Niko. Laos. Nimi on, mutta ei se haittaa, jos se kuuluu videoon. Jos maailmassa on miljoona. Mä kuolen. Me hävittiin tää. Ei vitsi. Täällä on enää Kit, joka on ihan sikamahoto. Mahota. Milan tappoi sen. AC Milan. Mutta kommentoikaa kommentteihin Messi vai Ronaldo. Messi mun mielestä. Munkin mielestä Messi. Rolle on vanha Rolle on hyvä, mutta ei se voi vetää vertoja Messiä ainakaan mun mielestä. Ei siinä ole mitään. Mutta ei sillä ole väliä, jos kannattaa Ronaldoa. Koska me halutaan tietää. Ja mikä on teidän lempirämäpää? Tosta. Voitettiin. Ole. Mä niin halusin ostaa ton Jujun. Muuten me julkaistaan tai no me lopetetaan nyt tää video hetkeksi silleen, mutta me tehdään part 2 heti. Eli se ois hei. Hei. Ja ei vaan. Se on hei. Miksi täällä on jotain sun... Se on hei.